Duh, meling.
sään kautta tuon. Eistä pois. Eistä pois. Perkele sun. Vai enkä vielä sinne. Näitä luutti. Ai kuletti. Kuletti. Pakko luutti. Parempi on nyt luulta tavaraa vähän enemmän mukaan ennen kuin lähdetään. Mä aion tulla tässä pelissä residentiksi. Tähäksä voit sorittaa sitten tulla residentti. Kun pääsen pelin läpi, niin mä oon tässä pelissä residentti. Nää on näppylät. Haastella ovista käy. Riisnakki. Poliis. Riis. Poliis. Astolavista. Arjessa omius saasta. Kärsin on turkki. Tää haulikko aina riittää ampunaan mun takas. Kerve riittää haulikolla ampun, niin mä ammun takas ja haulikko. Kummatikkolle ennys. Tämmönen pätkä alkoi. Hei Liia. Loppu se itse. Sotto vaikka. Niskun. Tykää vammonen penikka ammutaan pieniä. Hei Liia tällä alu. Jos sä luot selvitä hengissä. Jos sä luot selvitä hengissä, niin kannattaa varo. Joku. Kyllä näitä pystyy.
pystyy pistämään jutut täppisten väliin. Nää vitsi remaster vitsin kautta pistän YouTube. Eli mä pystyn pistämään tää video YouTube, jos mä haluun. Pystyn pistämään, jos mä pistän yleensä vitsin kautta. Vitsi mä riimaan, niin ja sitten sitä kautta siirrän YouTubeen videot. Sen takia tehdään tälleen näin, niin on parempi. Tällä on parempi, koska tulisi. Ei, kun se läpi. Minulta kannattaa sitä sammuttaa. Tuff, tuff, tuff. Joo. Totta kai minä luutta. Hiljataan mun sun päivä. Täällä johtetaan. Minä sitten, tai tuo. Tuo helppo. No. Olo. No eihän niille aina käy. Sinä heli. Luikko. Joo, itsepähän tulee päälle, niin että käyn ne ammu. Mä noin puolustan. Mä puolustan omaa maata. Niin, mä saan aina tahtomilpi. Kakkosta sun tyyppi. No mä puolustan omaa muuta ihan tietyllä tavalla ja tietyllä tavalla. Ruuno. Ruuno hiljaa. Ei saa haukkua tähän aikaan. Kello on verran paljon. Ruuno! Lopeta. Ruuno!
Ja sit käräs, ammutaan se kautsi ja nostaa. No, ootan, kun sä asut kiinni, niin se et oo enää. Pysää, poliisi. Poliisi. Sinä et karkuun pää. Mä hakkaan sut, jos et pysää. Muutat sä mua karkuun pää, se on satan paljon. Riis! Sä pysäytys poliisi käskeen. Tässä täällä touhas. Semmosta se on, että tippee kuolleita.
Pystyy sökään. Sillä se käydä purraa, niin se tapeet. Yksi kohta, että... Remoni voi tappaa ihmisiä. Yksi kippurema voi aiheuttaa kuolema. Ei kannata antaa purra. Kärmen puremaan pystyy kuolemaan, eli tuo kärmen puremaan kuin tuo myrkyllä. Se on myrkkykärmen nimeltä. Mikä sen kärmen nimi on? Talkkarokär. Erittäin tappuva myrkkykärmen. Ai. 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 Tuu. Ai se on valmiutta. Varo. Pois näin. Ruuna lopettaa raapimisen. Ruuna lopeta! Tuo ei pääse vieläkään. Mitäs siis tuo? Ei pääse. Ruuna lopettaa raapimisen. Ruuna lopeta! Olipä.
tämmöinen niinku... Ai. Ai.
Tomhattar! Asshole. Ensimmäinen pistolla hyppä. Ruona lopettaa raapimisen nytte. Minä. Niin, mitä minä saan ampua, tämä on minun vallus. Kukaan ei määrää minulta. Mä en tottele, että mä en tottele kenenkään käsky. Mä en tottele kenenkään käsky, mä saan ampua. Jos sodassa ei kysellä hammuta kuva ei. Koska minä tuon residentiksi, minä sanoin, että ihan tuo saa ampun niin paljon kuin huikki. Minä saan ampun niin paljon. Se olin minä. Ruona! Lopeta. Sitten kai me ammu. Ruona! I'm on my way. Heippa. Yeah.
Voi haulu. Ai. Runo, lopeta. Tähän tippuu aurin. Sitä reppua ei löydy, en tiedä missä. I'm good, let's go. Minä ajan. Fuck you.
miten mä lainaan. Mennään tuonne ja tänne kaikki tuolla. Tiesikö se tulla hakemaan tuulittua? Miksi se on tuon... Ruuna lopettaa raapimisen! Pois sitä ovelta! Idiotti. Thank you.
Heippa. Saatte nyt korjata hälyt. Saatana hän on. Tää ei ikinä löydy minua. Ei voi päättyä sinulle. Joo. Ai! Perhänä kun ampuut minun. Joo. Ruuna! Oh.
Saakeli, hasta lo visto, pero... Tos on pistunut. Tuo häiri on sielläkin valuttu. Seuraava valuttu ei ole. Jos se olisi pysty yrittämään. Noin. Joo. Se on minä. Runo. Runo lopettaa. Pois sitä ovelta. Säästä vähän noita, niin ei saa hirveästi irti ja pyrittää. Kiirellä ei kannata pyrittää. Mutta menee huono.
Okei, se nyt tehdään just näin. Kui ei, kun täällä.